Niin, kiire torstaita vaan kaikki. Nyt on kiire. Vittu, kun tässä paskas me vaihteet päälle kunnolla. Onko kytkimessä vikaa? Nyt pitäis keritä 3 Lahteen. Puoli tuntia aikaa keritä poliisiasemalle. Tuleeko vielä kiire? Tuleeko kiire? On näitä saatanan liikennevaloja. Joo, kaupassakin sellainen ryysis taas tuli käyty. Olihan se pakko käydä, niin ei tarvi huomenna. Joo. Ilvi poutaa. Kiiras torstai, kiire torstai. Nyt on kiire. Ihmiset. Ai ai, tuli uudet silmälasitkin. Hyvältä tuntuu. Vähän erilaista muotia. Vaihtukaas valot nyt tänään. Säätänä. Tänään. Eikä 13, 15, 16, 17 päivä. Johan nyt kestää ainoat saatana kylän valot. Menkään jo vittuun. Vituttaa tässä valoisajaa. Lähes on vittu 10 valot vielä edessä. Tähän kautta kannattaisi ajaa. Pitäisikö ajaa Jokimaan kautta? Olisiko se nopein? Ei se kyllä sen nopeampi ole, saatana. Hajoo kytkin vielä tästä autosta. Meinaa välillä juumanna vaihteet vaan huonosti päälle. Ykkö ja kakko ja pakki lähinnä. Nyt on tuo kamera telinen. On vähän miten sattuu. Täristää. Mitä nää hidastelee täällä perkelemään tajuun? Ihme jengiä, saatana. Ärsyttää. Mitä vilkkuja käytetään perkele? Poliisia liikenteessä. Tulee sakot. No niinpä tietysti. Koitan nyt mennä. Ei jumalaa. Vittu näitä junnoihin saatana. Kova on liikenne jo, vaikka kello on noin se perkele 2:30 jo. Me olemme ruuhkat parhaimmillaan. Pääsiäisruuhkat. Äkkiä pois täältä, saatana. Orhimattilasta. Pitäisikö juoda matkalla kylmä kalja? Joo. No niin, Lahti häämöttää. Kyllä. 25 minuuttia aikaa suunnilleen. Keritäänkö me? Jos tästä päästään menenne vittuun siitä, saatana. Ei pidä perkele.
Kolari tulee kohta, saatana. Kiilas tohon eteen, vittu mulkku. Perkele, keritää keltaisella hienosti. Mua vituttaa ajaa kaupunki. No. Rauhallisesti mennään 200. Vittu mitä säätämistä on. Meinas se tos kolari tulla, perkele. Vaikuttaako nämä uudet lasit, ei oikein mennä nähdä ennen kuin tottuu näin. Tottuu laseihin, uusiin laseihin. Kyllä nää tummuu, vaikkei nykkää paljon aurinko paista, niin käy kyllä aurinkolaseista. Tummuu kelin mukaan linssit. Ja laslokki tummuu siinä samalla. Joo. Vedetään norttia. Vedetään nortit, saatana. Ettei se totuus unohdu. Kauankohan tässä menee näissä valoissa vielä leikkiä. Onks nää ne kolmannet valot? Muutamat valot on vielä. Päästään turvallisesti perille. Onko tää olpeella launetta, koska tää nyt on? Keskusta Centrum suoraan. Prima Primola. Priima. Mikähän sieltä taas junnaa? Vittu kun vituttaa. Tää kytkintä saapuu sinne päivissiin. Olen loppukohta. Pensaa menee taas. Kallista pensaa kaupunkiajossa. Soutaa ja huopaa. Kaksi astetta on vissiin lämmin. Pirssin mukaan. Ei kun siellähän menee joku lakasuauto, saatana edes. Sehän siellä kiusaa vissiin. Lakasukoneen kuljettaja. Seisoo siinä, saatana, kuin kyrpä häissä. Kuin kyrpä häissä, otetaan sitä ja kaista. Nämä nyt sitten jo neljännet valot menee laskut sekaisin. Laskuissa sekaisin. Mikseivät valot vaihdu meille? Nyt ne vaihtuu. Taksi siellä painaa. Osaako Laslo ajaa mäelle, poliisimäelle?
menkää, menkää jo. Menkää, menkää. On taas valoa tässä nyt on näin. Meni jo laskuun sekaisin. Viisitoista minuuttia aikaa, hyvin keritään. Kolmelta reffit. Kello kolmen treffit. Siitä on aikaa, kun tästä tullut ajettu. Laslo yrittää välttää ajelemista kaupungilla, ei tykkää yhtään enää nykyään. Nuoruudesta on pörrätty enemmän ja vähemmänkin. Nykyään ei tuu lähettyä tänne ajelemaan kuin pakosta saata. Mikähän siellä nyt taas jo jarruttelee. Päästään tästä hienosti menemään. Tietenkin. Annas tästä saata. Vaihto sopivasti valot. Tirra ja turvio taffeli. Turvio siinä ja tirra ihmiset. Siitä on aikaa kun on tullut siellä käytyä. Päästäänkö tästä tänään? Menen nyt jo, saatana. Mitäs onks täällä muuttunut? Ei kai täällä mikään on muuttunut. Tästä pitäis vissiin mennä vasemmalle. Tules nyt sieltä. Asia pääsee tästä hienosti ylös. Jaha, mikähän tän sais parkkiin? Mikähän vittuu tän ajais parkkiin? Tonne olis pitäny mennä. Ja käännytään vittu ympäri. Ei se niin nuukaa, saatana. Tällä radiomäen kääntymässä. Vittu kun ei muista enää mistä pitää ajaa, kun jättää käynnä. Tuollahan lukee poliisi, mentiin vähän pitkäksi. Onhan tässä aikaa, hyvää aikaa, käydään radiomäellä kääntymässä. Saadaan, päästäis mitään ympäri jossain. Tosta pääsee ympäri. Hienosti. Mennään katsomaan poliisia. Poliisi on kaikkien ystävä. Ikkuna kiinni. Pääsääks tonne pihaa? Kai sinne pääsee. Kai sinne pääsee, saatana. Tänne johkui. Osaako laskea? Mikä tän jättäis parkkiin? Saaks täs muuten olla kovin kauaa parkissa? Kai tässä olla. Perkele, mä enää renkaatkin hajottaa. Jätetään tämä tähän. No niin. Tämä on homma hoidettu.
Uusi passi tulee R-kioskiin. Pitäis tulla. Joskus sitten. Sormenjäljet jouduin antamaan. Eipä siinä kummempaa. Jaha, nyt lähtää hemuliimorjesta. Jos me täältä päästään. Mitä on hemulilla ehtoollisjuomaa tarjolla? Päästään tästä vaan lähtemään taas valojen kanssa. Perkele! Perkele! Täytyy muuten mennä Uponsillan kautta, kerran ollaan tässä. Sehän onkin minun. Ei tarvitse tuonne keskustaa lähteä takaisinpäin välttämättä. Vaihtukaa nyt tänään. Säätänä kestää. Kerkiikö sytyttää nortin? Nortti ja hermosavut. Noniin. Päästään menemään tästä. No hetihän ne vaihtuu. Tietenkin ne vaihtuu, saatana. Kytkin savuaa, saatana, kun luistaa vissiin, en tiedä. Uusi matka, keskus vai mikä vittu rautatieasema? Eihän sille vanha linja-autoasema enää ole toiminut vissiin moneen vuoteen. Uudella ei ole vielä tullut käytyykään. Vaihtukaa nyt jo. Kärsivällisyyttä vaatii tää kaupunkiajo, joo. Sitä tämä vaatii. Ja hyvää näky- ja havainnointikykyä. Ettei tuu kolaria, saatana. Sitä kolaria! Mistä sinä upo tuolta sinne käännytään vasta? Tostas, ei vielä, oliks se jo tästä saatana? Oli se vissiin tästä. Tästä näin. Tästä. Päästään maistelee hemulin ehtoollisviinejä. Turvallisesti tästä nyt vaan päästään. Onhan sitä joskus jo tullut nuoruudessa ajeltu isoimmissakin kaupungeissa, jossain Keski-Euroopassa, saatana. Pallo hukas. Mene. Vittu, kun tää mennään sammussa. Romu. Kaupunki on autojen parhaimmistoa. Taas vartutaan, saatana. Päästä
pitäis noin tasaiselle. Vielä on muutamat valot tässä välissä. Partalapsi, kun siinä menee. Naama punaisena tässä satana. Hitsarin naama, se on aina punainen, ihmiset. Hitsarin naama on aina punainen. Nyt kun muistat, mikä kaista tässä piti ottaa, saatana. Nyt se toi toinen perkele. Joo. Oikee kaista! Taas vartutaan. Nyt päästään. Ja kun olis autokoulussa, saatan, on niin epävarmaa tää ajaminen. Sit otetaan heti tämä kaista, nyt ollaan jo voiton puolella. No niin, vielä yksi käännös. Päästään helvettiin täältä keskustasta, saatana. Karkuu. Kaupas on nyt käyty, ei tarvi enää kauppaa mennä tänä viikonloppuna. No en tiedä, jos syöpäkääryleet käy ehkä hakemaan. Se on huomisen hommi, kun selviää ajokuntoon, jos selviää. Se on taas toinen juttu. Ai ai! Tätä kautta, saatana. Meitä seurataan ihan selvästi. Joku seuraa, saatana. Täällä on näitä hidasteita. Kato, lunta rupee sataa. Nää on kivoja, nää hidasteet. Oi, kun vetää 200, niin tippuu renkaat. Ollaan me oikealla tiellä. Tuli muistaakseni tästä päässä. Tien päässä käänny vasemmalle. Tien päässä käänny vasemmalle. Älä tuu sieltä, saatana. Reiska. Reiska siinä päivystää. Mikäs täällä tapahtuu?
Ei oo kremopaarikaan enää toiminnassa. Täällä on talon remontteja. Saadaanko tänne autoparkkiin johkui? Mennään katsomaan tänne alapihalle. Onko täällä Laslon paikka varattu vai... Siinä on just yksi vieras paikka vapaana Laslolle. Olisiko se siinä? Oikastaan vähän. Päästään lähtemään tästä ehkä joskus. Oh, nyt meni jo kylttikin. Kylttikin nurin. No niin, päästiin perille. Joo, nyt korkataan heti yksi kalja. Eikö se hienot uudet lasit Laslolla? On. Eikö se hemuli siellä? Parvekkeella kuikuilee. Nyt otetaan heti tässä rauhakseen yks Karjala. Ettei se totuus unohdu. Ihmiset. Nyt loppu kiire torstai tähän. Ai ai. On.